Windowsissa on pitkään ollut kiertokulku, missä tulee hyvä versio Windowsia ja sitten huono versio Windowsia ja sitten hyvä versio Windowsia. Ja tämä kiertokulku on jatkunut aika pitkään. Monet ihmiset muistavat Windows Vistan, joka oli varsin kuraa, mutta sitä ennen tuli Windows XP, joka oli oikein mukava. Windows Vistaa seurasi Windows 7, joka oli taaskin aika mukava, mutta sitten tuli taas kuraa Windows 8 muodossa. Sitten saimme Windows 10, joka oli mukava. Ja tästä kun päästään Windows 11, huomaamme, että olemme tietysti taas syklin kuravaiheessa. Mutta minkä takia Windows 11 on huono? Näissä muissa käyttöjärjestelmissä oli hyvin selkeää, mikä niissä oli mennyt pieleen. Esimerkiksi Windows Vista ei meinannut toimia kunnolla ja kaatuili. Ainakin alkuvaiheessa, mikä tosin itse asiassa ei ollut teknisesti Windows Vistan syytä. Lisäksi Windows 15 tuotiin uudenlaista turvallisuusajattelua Windowsiin, mikä ärsytti käyttäjiä eikä ollut toteutettu kauhean hyvin, mikä korjattiin Windows 7 sitten kuntoon. Windows 8 taas käyttöliittymä oli hyvin epäselkeä. Mutta tänään haluankin puhua Windows 11 ärsytyksen aiheista, jotka ovat hyvin erilaisia. Se ei nimittäin ole kamala käytettävä tai muuta. Kyseinen käyttöjärjestelmähän on ollut markkinoilla jo jonkin aikaa, mutta monet käyttäjät kokevat sen edelleen turhauttavan useista syistä. Ja tässä videossa käydään niitä lävitse. Mutta mitä Microsoftin pitäisi tehdä saadakseen Windows 11 houkuttelevampi vaihtoehto? Windows 11 on nimittäin siinä hankalassa asemassa, että sitä käyttää itse asiassa harvempi kuin edeltäjänsä Windows 10. Ja tämä on hyvin noloa Microsoftille, kun huomioimme, että Windows 10 tuen pitäisi päättyä vuoden päästä vuonna 2025. Jokin on siis kuitenkin saanut käyttäjät välttämään Windows 11 niin paljon, että vaikka edellinen versio on tällä hetkellä aktiivisesti vanhentumassa, monet ihmiset eivät ole päivittämässä. Ja mikä se sitten olisi? Toki se voi joillekin olla kokonaan tekniset esteet, koska kaikki eivät voi päivittää Windows 11, vaikka haluaisivat sen uusien konevaatimuksen takia. Mutta siinä on isompia syitä. Se ei ole sen ulkoasu tai tyyli tai ominaisuudet. Windows 11 on nimittäin varsin miellyttävän näköinen ja tuo mukanaan oikeasti ihan mukavia uusia toimintoja. Ongelmat ovat enemmänkin siinä, miltä Windows 11 tuntuu. Se ei nimittäin tunnu enää oikein sinun tietokoneesi käyttöjärjestelmältä. Se tuntuu mainokselta Microsoftin tuotteista. Ihmiset eivät vältä Windows 11, koska se olisi vaikea käyttöinen tai huono. He välttävät sitä, koska he eivät halua käyttää tietokonetta, joka tuntuu Microsoftin pakkosyötöltä. Mitä sitten tarkoitan? Käydään läpi näitä vähän tarkemmin ja puhutaan sitten tavoista, miten Microsoft voisi voittaa käyttäjiä takaisin. Ensimmäinen ehkä merkittävin ärsytyksen aihe on käyttäjien seurantatietojen kerääminen. Windows 11 kerää runsaasti tietoja käyttäjistä, mikä herättää ymmärrettävästi huolta yksityisyydestä. Tämän jatkuva seuranta tuntuu monista tungettelevalta ja epämiellyttävältä. Toinen ongelma vähän liittyen tähän äskeiseen on Microsoft-tilien pakottaminen. Windows 11 on erittäin vaikea käyttää paikallista tiliä, sillä käyttöjärjestelmä ohjaa käyttäjää jatkuvasti kirjoitumaan sisään Microsoft-tilillä. Paikallinen tili on tehtävissä edelleen, mutta aika työläästi ja ilman kevyttä puukottamista ei onnistu ilman, että edes kerran kirjaudut tietokoneelle sisään Microsoft-tiliä käyttäen. Kolmas ärsytyksen aihe mainokset käynnistävän valikossa, eli käytännössä ne sovellukset, mitä sinne tupsahtaa. Kukapa haluaisi nähdä mainoksia käyttöjärjestelmässä tärkeimmässä valikossa. Käyttäjät haluaa puhtaan ja häiriöttömän kokemuksen sen sijaan heille tarjotaan mainoksia. Ja neljäs ongelma on tietysti OneDriven ja Microsoft 365-palveluiden pakkosyöttö, samaten Microsoftin muiden sovellusten. Microsoft on integroinut näitä palveluita hyvin syvälle Windows 11 ja tekee niiden välttämisestä varsin hankala. Nämä palvelut voi olla monille hyödyllisiä, mutta niille, jotka ei niitä käytä, tämä on vain jatkuvaa ja tarpeetonta tyrkytystä, joka tekee käyttöjärjestelmän käytöstä ikävämpää. Konkreettisin esimerkki siitä, miten nämä heikentää käyttökoimusta, nämä muutokset siis, on Windowsin tehtäväpalkin haku. Windows 7, jos halusit mennä johonkin asetukseen tai avata ohjelman, sait haettua ne salaman nopeasti. Sen haku tuolla käynnistä valikossa löysi nopeasti tiedostot, sovellukset ja muut. Mä tykkäsin aina siitä, että painan Windows-nappia, painan pari kirjainta, painan Enteriä ja ohjelma on käynnissä. Ja tämä tapahtui todella nopeasti Windows 7 aikoihin. Windows 10 alkaen tämä käynnistä valikon haku on sisältänyt myös nettisivuja ja muuta mitä Bingin hakukone löytää, ja toimii huomattavasti hitaammin kuin Windowsin aiempi haku, Annettakoon Microsoftille vähän pointseja siinä, että Windows 11 itse asiassa tuntuisi toimivan nopeammin kuin Windows 10, mutta silti tämä ei ole hyvä juttu. Microsoft siis selkeästi haluaa tuoda hakukoneensa sisältöä enemmän näkyville tällä tavalla, ja napata sillä tavalla enemmän paloja hakukoneen markkinoista. Mutta samalla ne on heikentänyt Windowsin ydinkäyttökokemusta ja tehnyt siitä huonomman käyttää. Ja tässä se villakoiran ydin oikeastaan on. Okei, tämä muutos, minkä mä nyt mainitsin, löytyy jo Windows 10, mutta Windows 11 tämän tapaisia muutoksia on tuotu paljon enemmän. Ja ongelma on siis se, että Windows ei enää tunnu samalla tavalla kivalta. Sen käyttö tuntuu mainokselta ja käyttöjärjestelmän käyttökokemus on sen takia heikentynyt ja monet kokee, ettei ne voi edes luottaa käyttöjärjestelmäänsä. Käyttöjärjestelmä itsessään on tietokoneessa sellainen osa, johon kuitenkin pakko luottaa, koska käyttöjärjestelmä periaatteessa näkee aivan kaiken, mitä tietokoneella teet. Jos siihen ei voi luottaa, tietokoneen käyttö muuttuu varmasti aika ahdistavaksi ja ikäväksi. Käyttöjärjestelmään olisi nimittäin pakko pystyä luottamaan. Näiden yleisten ärsytysten aiheiden perusteella on selvää, että Windows 11 -käyttäjäkokemusta voitaisiin parantaa merkittävästi. Seuraavana katsotaan vähän tarkemmin näitä ongelmia ja esitellään muutama parannusehdotus, jotka Microsoft voisi toteuttaa voittaakseen käyttäjien luottamuksen ja käyttäjät takaisin käyttöjärjestelmän pari. Ensimmäinen huolenaihe on yksityisyys ja se on yksi niistä suurimmista. Käyttäjien tietojen kerääminen on aivan liian laajaa ja tunkeilevaa Windowsissa. Se Windows-version tulisi olla merkittävästi yksityisyyttä kunnioittavampi. Ensinnäkin tietokoneen perusasetusten pitäisi olla semmoiset, ettei tietoja kerätä lainkaan. Tiedonkeruusta ei mun mielestä edes pitäisi kysyä käyttöjärjestelmän asennuksen aikana, vaan tiedonkeruun pitäisi olla oletuksena pois päältä. Käyttäjien pitäisi erikseen laittaa tiedonkeruu päälle asetuksista. Tämmöinen lähestymistapa kunnioittaisi käyttäjän yksityisyyttä ja tarjoaisi sille täyden kontrollin omiin tietoihin. Lisäksi yksityisyysasetusten tulisi olla helposti löydettävissä ja selkeästi ymmärrettäviä. Ja Microsoftin tulisikin tarjota käyttöjärjestelmä semmoisenaan, että tietosuoja-asetusten säätäminen on yksinkertaista ja vaivatonta, ilman monimutkaisia valikoita tai teknistä kieltä. Käyttäjien tulisi voida helposti nähdä, mitä tietoja kerätään ja mihin niitä käytetään ja muuttaa asetuksia tarvittaessa. Mutta oleellisesti niin, että sulta ei kysytä tätä suoraan, että hei, haluatko sä antaa meille tiedot, vaan se oletus on, että mitään tietoja ei anneta. Koska iso osa ihmisistä ei ymmärrä näitä kyselyitä, jotka tehdään tarkoituksella monimutkaisiksi. Tämä on semmoista dark pattern suunnittelua, mitä jos mä näen käyttöjärjestelmässä, niin mun luottamukseni laskee ja monien muiden myös. Läpinäkyvyys on myös avainasemassa. Käyttäjien tulisi saada selkeää tietoa siitä, mitä tietoja kerätään mihin niitä käytetään, jos he päättävät ottaa tiedonkeruun käyttöön. Tämmöinen auttaa rakentamaan luottamusta ja tekee käyttäjistä vähän ehkä tietoisempia ja vähän paremmin hallitsevat omien tietojensa käyttöä. Kun Microsoft pystyy tarjoamaan käyttöjärjestelmän, joka todella tällä tavalla kunnioittaa käyttäjän yksityisyyttä, se luo vahvemman ja uskollisemman käyttäjäkunnan. Ja tämä olisi askel oikeaan suuntaan kohti käyttäjälähtöisempää ja luotettavampaa käyttöjärjestelmää. Seuraava keskeinen ongelma, mikä pitäisi korjata, on liiallinen mainosmaisuus. Windows 11 tuntuu liikaa mainokselta Microsoftin omista palveluista, kuten OneDrivesta, Microsoft 365 tai sovelluksista, niin kuten Edgestä. Käyttöjärjestäminen ei pitäisi tyrkyttää näitä palveluita käyttäjille jatkuvasti. Ensinnäkin käyttäjistä valikon ja muiden käyttöliittymän osien pitäisi olla vapaita mainoksista ja suosituksista. Käyttäjien ei pitäisi joutua näkemään mainoksia, kun he avaavat tärkeimmän valikon sieltä. Tämmöinen puhtaampi ja häiriöttömämpi käyttäjäkokemus tekisi käyttöjärjestämisestä myös mukavamman käyttää, ja käyttäjät voisivat siellä helpommin tehdä mitä he haluavat, eivätkä mitä Microsoft haluaa heidän tehdä. Toisekseen käyttöjärjestelmän asennusprosessin aikana ei pitäisi olla painostusta Microsoft-tilin luomiseen tai palveluiden kuten OneDrive tai Microsoft 365 käyttöönottoon. Käyttäjille tulisi antaa mahdollisuus valita paikallinen tili ilman, että heitä ohjataan jatkuvasti Microsoftin pilvipalveluihin. Tämmöinen vähentäisi turhautumista ja antaisi käyttäjille enemmän vapautta valita, mitkä palvelut heille parhaiten sopii. Kolmanneksi Microsoftin pitäisi lopettaa edkeselaimia ja muiden ohjelmiensa pakkotoputus. Käyttäjien pitäisi pystyä valita vapaasti käyttämänsä selaimet ja sovellukset ilman, että käyttöjärjestelmä jatkuvasti ehdottaa tai yrittää vaihtaa niitä Microsoftin omiin. Tämmöinen ei vaan parantaisi käyttökokemusta, vaan myös vähentäisi ärsyttämistä ja lisäisi luottamusta. Edge-selaimen pakkosyötto on yksi, mistä on monia ärsyttänyt, ja voin hyvin ymmärtää sen. Edge-selainhan nimittäin tietysti on tietysti pakko olla Windowsissa, koska on siellä joku selain oltava oletuksena, että pääsee asentamaan muita selaimia tai muuta. Tämän mä ymmärrän täysin. Mutta sitten se, että esimerkiksi jos asennat päivityksiä, niin yhtäkkiä ne päivitykset palauttaa Microsoftin oletusasetukset, mitkä palauttaa oletusselaimen sulle takaisin käyttöön, on just semmoisia juttuja, mitä ei pitäisi tapahtua. Ja ne ei ole mitään vahinkoja. Microsoft ei vahingossa päivitysten yhteydessä palauta takaisin omia palveluitaan oletuksiksi. Se on tietoinen valinta, millä niiden käyttöä halutaan kasvattaa kanssa se, että muita selaimia että se sulle vinkataan, että kannattaisi kuitenkin asentaa Edge. Ei ole myöskään semmoisia, mitkä herättää luottamusta siitä, että tämä käyttöjärjestelmä on neutraali. Eli se, että noin Microsoftin omat palvelut on vähän niin kuin pakko syötetty tuolla välissä, on iso ongelma tuolla käyttöjärjestelmän tasolla. Korjaamalla nämä, Windowsista tulisi vähemmän tunkeileva ja enemmän käyttäjien tarpeita vastaava. Käyttöjärjestelmän pitäisi tarjota nimenomaan tämmöinen puhdas selkeä ja vähän neutraali ympäristö, joka antaa käyttäjälle vapauden valita itse, mitkä palvelut he haluavat käyttöönsä. Tämä heijastelee pikkusen tätä aikaisempaa keskustelua siitä, pitäisikö Microsoft pilkkoa. Nimittäin Microsoft on käytännössä ollut aikanaan vielä isompi monopoli kuin mitä ne on tietokoneen käyttöjärjestelmissä. Tämmöinen, missä meillä on iso organisaatio, joka tekee erilaisia tuotteita, niin ne tietysti voi integroida niitä tuotteita keskenään. Ja Windowsissa me nähdään se, mikä se looginen lopputulema siitä on ja mikä se huono puoli on. Puhuttiin silloin siis vakavasti siitä, että Microsoft pilkottaisiin, ja se pilkkominen olisi voinut luoda semmoisen tilanteen, missä tämä käyttöjärjestelmä olisi pysynyt neutraalimpana. Koska tällä hetkellä Microsoftilla on totta kai motivaatio omia palveluitaan tyrkyttää sen alustan kautta, mitä ihmiset ja niiden käyttää. Ja niin kauan kun Microsoft tekee kaikki ne muutkin palvelut, kuten OneDrive ja Officeit ja Edget ja muut, niin totta kai se käyttöjärjestelmä nostaa ne ykkösenä esille. No Microsoftilla tietysti tämä oikeudenkäyntihän päättyi siihen, että Microsoftia ei aikanaan pilkottu. Mutta tämän tapaiset tapaukset muistuttaa meitä siitä, että se ei ehkä ollutkaan se paras päätös. Ja muistuttaa myös siitä, että jos Windowsin näitä tämmöisiä vähän niin kuin kummallisuuksia ei korjata, niin ehkä me ei olisi aika palata takaisin miettimään sitä, että pitäisikö Microsoft pilkko. Mutta tekemällä käyttäjärjestä tämmöistä neutraalimman niin, että omia palveluita ei tyrkytettäisiin, tämmöistä keskustelua voisi ihan Microsoftin taholta saada topattua. Puhutaan sitten ominaisuuksista. Windowsin uudet ominaisuudet niitä nimittäin on, mutta osa niistä ei oikein vastaa käyttäjien ja tarpeita. Esimerkiksi monet Windows 11 tekoälytoiminnoista ei oikein toimi kovin hyvin ja tuntuu enemmän Copilotin pakkosyötöltä kuin joltain hyödylliseltä toiminnalta siellä käyttöjärjestelmässä. Seuraava windows version tulisi keskittyä tarjoamaan oikeasti hyödyllisiä uutuuksia, jotka parantaa käyttäjäkokemusta. Esimerkiksi Windowsin pitäisi keskittyä toimintoihin, jotka tarjoavat todellista hyötyä käyttäjille. Yksi hyvä esimerkki tällaisesta on sujuva Android-puhelimen tiedostoihin pääsy resurssienhallinnassa. Tämä ominaisuus, Windows 11 eksklusiivisia muuten, on saanut tosi paljon kiitosta käyttäjiltä, koska se helpottaa tiedostojen hallintaa ja siirtämistä laitteiden välillä. Ja se on esimerkki sellaisesta uutuudesta, mikä oikeasti oli hyvä veto lisätä Windowsin. Microsoftin pitäisi kehittää enemmän tällaisia käytännöllisiä ja arkea helpottavia toimintoja. Toiseksi näiden tekoälytoimintojen pitäisi olla aidosti toimivia ja hyödyllisiä. Nämä nykyiset tekoälypohjaiset ominaisuudet ei aina täytä lupauksia ja niiden käyttö voi olla turhauttavaa. Microsoft pitäisi parantaa näitä tekoälytoimintoja huomattavasti, niin että tarjoaisivat jotain lisää arvoa käyttäjille. Kolmanneksi uusien ominaisuuksien kehittämisessä pitäisi tulla ottamaan paremmin huomioon käyttäjien toimittaja palautetta. Apple on mun mielestä onnistunut paljon paremmin integroimaan tekoälyä käyttöjärjestelmänsä, vaikka sitäkään ei olla vielä varsinaisesti päästy käyttämään. He nimittäin ei pakko syötä käyttäjille toimitonta vaan tekee kehittäjille helpoksi luoda sovelluksia, joita käyttöjärjestelmän tekoälyt voi komentaa. Ja tämmöinen lähestymistapa tarjoaa käyttäjille enemmän joustavuutta ja oikeasti hyödyllisiä ominaisuuksia, mikä tekee käyttöjärjestelmästä houkuttelevamman ja käyttäjäystävällisemmän. Tämmöisten muutosten avulla Windows voisi tarjota käyttäjilleen myös käyttöjärjestelmän, joka todella auttaa heitä arjessaan ja tekee heidän elämästään helpompaa. Oikeasti hyödylliset uutuudet on avainasemassa, kun halutaan voittaa käyttäjien luottamusta ja kiinnostusta. Seuraava merkittävä parannus, jota Microsoftin pitäisi tehdä Windowsin seuraava versioon, on tarjota enemmän tuntumaa ohjelmasta, jonka omistat, eikä vain kuukausimaksullisesta palvelusta. Nykyään kun Windows nimittäin tuntuu enemmän palvelulta, jota käytetään kuukausimaksua vastaan, eikä ohjelmalta, jonka käyttäjä omistaa. En sano, etteikö esimerkiksi OneDrivein tai Microsoft 365-kaltaisia tilauspalveluita pitäisi olla Windowsissa, mutta niiden pitäisi tuntua pakolliselta ja niiden tyrkytys pitää lopettaa. Käyttäjien pitäisi pystyä käyttämään kaikkia käyttöjärjestelmän perustoimintoja ilman, että heitä jatkuvasti ohjataan Microsoftin omiin palveluihin ja ehdotetaan kuukausimaksun maksamista. Tämä liittyy myös siihen, että käyttöjärjestelmän tulee tuntua enemmän omalta tuotteeltaan, eikä vain alustalta, joka mainostaa, seuraa ja tyrkyttää Microsoftin muita palveluita. Nämä muutokset tekisivät Windowsista jälleen käyttöjärjestelmän, jota käyttäjät voisivat kokea omistavansa ja hallitsevansa täysin. Ja tämmöinen varmasti lisäisi käyttäjien tyytyväisyyttä ja vähentäisi sitä turhautumista ja lisäisi sitten käyttäjärjestelmän suosiota ja käyttäjäuskollisuutta. Windowsin siis pitää alkaa taas tuntua omalta tuotteeltaan, eikä vaan tällaiselta alustalta, jolla tyrkytetään Microsoftin palveluita. Tämä on se ratkaiseva tekijä käyttäjäkokemuksen parantamiseksi ja käyttäjien luottamuksen palauttamiseksi. Näiden muutosten avulla Microsoft voisi tehdä Windows:stä jälleen käyttöjärjestelmä, joka aidosti palvelee käyttäjiä ja vastaa heidän tarpeita, vähentämällä tiedonkeruuta, poistamalla mainoksia ja tarjoamalla oikeasti hyödyllisiä uutuuksia ja palauttamalla vähän omistajuuden tunnetta. Eli sitä, että musta tuntuu, että mun tietokone on minun tietokone, eikä vain Microsoftin tietokone. Ja sillä tavalla Windows voisi voittaa takaisin käyttäjien luottamuksen ja arvostuksen, ja ehkä Windows, siinä seuraava versio, ei jäisi pienemmälle käyttäjämäärälle kuin edeltäjänsä. Jos sulla on itselläsi mielipide asiasta, laita se kommentteihin. Mä kuulisin mielelläni, niin mitä te olette mieltä siitä, mitä Windowsille pitäisi tapahtua, että sen seuraava versio olisi houkuttelevampi teille taas. Mä olen monelta ihmisiltä kuullut, että he siirtyivät Linuxiin välittömästi, jos tietyt sovellukset vaan sitä tukisivat. Itsellänihän tämä stopperi on Adobe-sovellukset. Adobe-sovellukset on oikeastaan ainoa sellainen, mikä estäisi itseäni vaihtamasta merkittävästi Windowsiin. Pelaaminenkaan ei tänä päivänä, koska Steam Deckin kautta mä olen huomannut, että Linuxin kanssa pelaaminen on erittäin mukavaa. Ja ainoastaan noin muutamat Adobe-sovellukset, mitkä itselleni on työssä pakollisia, estävät sen, että mä en voi hypätä pois joko Macin tai Windowsin kyydistä kannattaa myös totta kai käydä samalla, kun siellä kommenteissa on tilaamassa kanava, koska sillä tavalla loppii uusia juttuja joka päivä. Ja jos haluaa olla oikein okay, ekstra kiva, kannattaa tulla kanavan tukijaksi. Eli jos liityt YouTubessa kanavan jäseneksi, pääset katsomaan mun tulevat videot etukäteen, ja lisäbonuksena saat muutamia muita hauskoja lisäkarkkeja. Mutta nämä tulevat videothan on siitä kiva, että mun kanavallani on tyypillisesti useamman viikon edestä materiaalia tuolla julkaisuputkessa, ja ne kaikki on katsottavissa saman tien jäsenille. Mutta teit mitä teit paljon. Kiitoksia kun katsoit tämän videon.